Tästä se taas lähtee, luontoilta. Aloitetaan vaikka sillä, että tässähän on nyt tämä meidän projekti kasvanut tässä viikkojen saatossa, niin mehän voidaan aina palata täällä edelliseen kommittiin, täällä checkout, checkout, revision, ja täältä me voidaan nyt sitten valita vähän joku vanhempi kommitti ja ottaa tuolta vaikka for loop addit, niin nyt häviää nämä tiedostot ja täällä ei ole enää mitään muuta kuin tämä ihan kurssin alkupuolella ollut for loop. Että sellainen on, sitä vartenhan tämä versiohallinta meillä on käytössä, että me voidaan palata takaisin toimivaan versioon, jos meillä nyt sattuu hajoamaan joku uudempi versio. Otetaan tuolta takaisin tuo kaikkein uusin versio. Ja näin päästiin asiaan. Eli täällä me ollaan menossa. Ja nyt missä tilanteessa meidän projekti oli tällä hetkellä? Semmoisessa tilassa, että meillä oli täällä koiruuksia ja viimeksi tehtiin tämä speak exception. Nyt katsotaan vähän, miten tämä Java toimii tuon niin netin yli. Eli täällä ohjelmointioppaassa meillä oli tämä Java ja internet, niin käydään sitä vähän tässä läpi. Eli tehdään tähän meidän käyttöliittymään vähän lisää tilaa. Ja lisätään sinne muutama elementti, eli aloitetaan sillä, että heitetään sinne nappula. Sitten me voitaisiin ottaa sinne tekstarea ja tekstfieldi. Ja heitetäänpä vielä yksi labelikin. Noin. Ja tuohon pistetään, että hae. Eli siis ajatus on nyt rakentaa sellainen systeemi, että tuohon kirjoitetaan urli ja tuo nappula hakee sen urlin sisältämän tekstin. Tai siis lähdekoodiahan siellä nyt on, tai muuta koodia, HTML, siis tarkoitan HTML, ei se nyt mitään C-lähdekoodia sieltä välttämättä ole. Ei mennä tässä nyt siihen asti, että siitä tulisi ihan niin kuin interweb-selain, mutta jotain kuitenkin. Tehdään tähän tämmönen labeli. Sitten tämä labeli menee defaulttina tuo teksti tonne keskelle, ja sehän ei ole nyt se, mitä me halutaan, eli siirretään se tuonne yläreunaan. Top left, noin. Sitten tuohon me voitaisiin laittaa tekstiksi, että syötä url, noin. Nyt siellä näkyy tuolla harmaalla taustalla, että siihen voisi syöttää url, ja sitten tämä on vaan ihan tällainen tekstikenttä. Nyt näille pitäisi antaa tietysti joku nimikin. Sanotaan URL input, ja tämä on sitten, typusinko mä siinä nyt mitään, en. Tämä on tämä on url button. Otan pienellä. Ja sinne tarvitaan actioni tietysti sitten, eli get URL action. Ja tolle annetaan nimeksi. Säätietojahan tässä nyt päädytään hakemaan, joten voidaan antaa tälle nimeksi weather label. Ja tää on sitten net text area tai net output area. Noin. Eli nyt me saatiin tähän uutta käyttöliittymää kehiin. Katsotaanpa,
generoidaan tuolta taas koodit tänne. Eli nyt meillä on uudet lelut. Ja me ajetaan tää ohjelma, niin sehän tietysti toimii kaikki vanhat ominaisuudet edelleen yhtä hyvin niin kuin ennenkin. Tai sitten ei. Nämä täältä nyt kuusee. Nyt saattaisi toimia. No niin, eli käyttöliittymä hyppäs tulille ja nyt tänne tietysti voi syöttää sen urlin, mutta mitään hän ei vielä tapahdu. Itse asiassa sen verran voisi sitten label-teksti voisi ottaa tuosta pois se, joka ruma, se ei nyt liittynyt mitenkään asiaan. Noin. Eli sitten katsotaan ensimmäinen vaihe, eli ajatus olisi siis saada, että tuohon kirjoitetaan urli, tunne se tunkee sen tekstin, eli meillä on nyt tämä nappula täällä, joten mitä pitäisi tehdä, jotta me saataisiin urli. Ja ensiksi huomataan, että Java tarjoaa sellaisen kuin muuttujatyypin kuin url, tai no, sehän on tietysti luokka. Ja tänne me otetaan se url input. Näin. Mitäpä mitä? No sitäpä sitä, että tällaista urliahan ei tietysti ole. Ja tämä ei ollut nyt tietenkään oikein, kun meiltä puuttuu sieltä on-merkki. Ja tuollaisen virheen se saa heittää. Mulla olikin näköjään täällä urli. Missähän välissä mä sen on ottanut kyyti? Tuota. No nyt meillä on siis se urli. Ja tää urlin päästä me voidaan lukea ihan samalla tavalla kuin tiedostosta tai näppäimistöltä. Se ei siis siitä eroa mitään. Eli silloin me ollaan käytetty bufferit readeriä. Ja tänne sisälle laitetaan input stream reader. Ja sinne annetaan sitten tää urli, josta me sitten avataan tuo itse striimi. Tietysti taas tarvittavat kirjastot kyytiin. Erroreitaan täällä. No niin, eli nyt siis me rakennetaan tuollainen bufferit readeri, joka käyttää input stream readeria, joka käyttää urlin päästä olevaa striimiä, eli tuolta striimistä lähdetään lukemaan, ja tämä pitäisi sitten tämä lukasta sieltä, eli luetaan sieltä sisältö. Tähän taas käytetään ihan perus while-silmukkaa. Eli tuohon line-muuttujaan me saadaan tuolta lukastua siis rivi. Ja sitten kurkataan, että on sitä jotain muuta kuin null. Silloin kun se on null, niin silloin me ollaan luettu se striimi loppuun. Ja täällä sisällähän me ei muuta tehdä, kun lisätään tämä tuohon kontenttiin tämä luettu rivi. Ja siihen perään sitten
rivin vaihto, niin se on helpompi lukasta sitä. Ja kun se on saatu luettua se sisältö, niin sitten me voidaan tunkasta se tuohon. Nyt muuten huomaan, että mulla on käynyt tulla typo ihan näin tähän väliin, eli laitetaan tuonne perään n. Noin, eli nyt kun siis saatiin luettua se tuohon yhteen stringiin se sieltä urlin perästä löytyvä data, niin voidaan sitten heittää tämä tuohon net-output-areaan nyt, että minne se piti tunkea. Tuonne noin ja content on se, mitä me sinne halutaan laittaa. Eli nythän se pitäisi pelittää. Kahtotahan. Tässä taisi olla niin, että loop.fi ei anna mitään. No Anton, sieltä tulikin niin paljon, että se kesti aika törkeän kauan. Siinä on LUTin etusivu, lähdekoodi. Yllätys, yllätys, se ei nyt ihan mahdu tuohon tuolla yhdelle ruudulle. Mitäs? Wikipedia. Tää on helpottavasti helpompaa. No, tällä me voidaan ladata ihan mitä tahansa netistä. Eli siirrytään siihen, että ladataan niitä säätietoja. Niitä saadaan esimerkiksi Open Weather Mapin kautta. Onhan tietysti muitakin palveluita, mistä saa säätietoja ja mistä saa nyt vaikka minkä näköistä dataa. On ne sitten smartposteja tai elokuvia. Säähän on aina kivaa. Voi tehdä vaikka sen sellaisen Glow Weather-sovelluksen, missä se sää silleen kivasti hehkuu. Eli tämmöisen urlin perästä tää löytyy. Tänne tehdään siis kysely. Tästä nyt tää on tietysti web-ohjelmointia, että miten tää kysely nyt rakentuu. Ja sitä ei niin kuin tällä kurssilla tarvitse sen tarkemmin tietää, mutta rakentuupahan kuitenkin. Eli me annetaan sille kyselylle määrittää, että me halutaan Lappeenrannan sää ja sitten missä muodossa, niin se tietysti tässä tapauksessa XML-nä. Kopioin tuon nyt leikepöydälle talteen, että voidaan sitä aina käyttää. Nyt mä typosin sitten tietysti kotikaupunkini nimeen, joten nykyisen kotikaupunkinimen, niin nythän sieltä rupesi tulemaan. Siinä sitä dataa nyt siis on. Nyt en ole kyllä yhtään niin varma, että tuli se data, mitä mä nyt halusin sieltä. Pieni breikki. Onhan siis tämä, mitä minä halusin. Tässä on vaan niin pitkä rivi, että menin sekaisin. Eli siis tässä on kaikki se tieto, mitä tässä nyt löytyy Lappeenrannasta, se mihin me ollaan, tai mistä me ollaan kiinnostuneet, on sitten täällä weather-osuudessa. Light snow. No tässä on tänään vähän lunta tullut. Eli tämä olisi nyt kiva, kun tämä saataisiin parsettua jotenkin vähän parempaa
formaatti. Tämähän on nyt yksi stringi tässä, että kyllähän se nyt jokainen voi tietysti alkaa stringiä parsimaan, mutta koska se on noin niin kuin mahdollista portata tuosta XML-muotoon, niin portataan se. Ja sitä varten luodaan nyt uusi luokka, jonka vastuulle rakennetaan tämä homma ja annetaan sille nimeksi weather. Ja sille tehdään rakentaja. Ja tämä saa nyt sitten parametrina sen, mistä se rakennustyö nyt sitten alkaa. Sillähän me nyt sitten päästään eteenpäin. Eli tässä joudutaan nyt vähän rakentamaan kaiken näköistä asiaa, myös sellaista, mitä ei nyt tälle kurssille kuulu, mutta siitä ei sitten sen enempää. Eli me tarvitaan pari apumuuttujaa, tai no siis apumuuttuja, mutta siis luokalla jäsenmuuttuja. Ne on privaatteja, on tuollainen doc, joka ei vaikuta mitenkään. Kun nyt osaisi koodata. Dokumentti, muuttuja ja sitten toinen tietorakenne, mihin me nyt sitten säilytään se meidän säätietoja. Käytetään siihen nyt tällä kertaa sellaista kuin hashmappia. Ja yllätys, näitä ei löydy, jos ei niitä importata. Ja tämä dokumentti on, me käytetään siis sellaista dokumenttia, joka liittyy tähän web-juttuihin, niin se saadaan tuolta V3C-puolelta. Se oikea versio. Ja lähdetään nyt tänne sitten rakentamaan, eli me tarvitaan nyt sellainen jonkunnäköinen document builder, jolla me voidaan rakentaa se oikea dokumentti. Miksi tässä käytetään buildereita ja faktoruita, niin se on Object-oriented Programming Techniques-kurssin asiaa, joten siellä perehdytään siihen. Nyt vaan käytetään niitä. Eli tässä tällaisen häsmäkkeen teen. Ja nyt tämän faktorin avulla pystytään nyt sitten rakentamaan se meidän oikeanlainen dokumenttiparseri. Sieltä saatiin nyt se oikeanlainen. Nyt NetBeans ilmoittaa meille, että tässä pitäisi olla mukana jonkun näköinen importti ja taas tuo kyytiin. Mitäs se sitten huutaa? No sitten se huutaa, että meillä täytyisi olla jonkun näköinen. Jos me nyt heitetään tämä virhe, niin sitten se täytyisi ottaa tuolla kutsuvan ohjelman puolella kiinni, eikä me nyt sitä haluta, vaan me halutaan nyt nimenomaan handlata tää täällä, eli tehdäänpä näin. Nyt jos sattuu virhe, niin se otetaan tässä kohti ja sitten kiinni saman tien. No, nyt meillä on siis rakentaja, tai se millä me päästään sitten oikeaan dokkariin, ja nyt meillä on tuo dokumentti. Jäsenmuuttoja, joten sinne pitäisi saada jonkunnäköistä sisältöä. Dokkari-builderillä. Siltä löytyy esimerkiksi sellainen kuin parse. Ja nythän me ollaan sitten periaatteessa parsemassa input-striimiä. Ja sinne annetaan sisään uusi input-source. Ja tällainen perus Java-tyylisesti, sinne annetaan nyt sitten string reader.
ja sille annetaan parametriksi tuo meidän sisältö, mitä me halutaan parsia, eli tässä tapauksessa content. Näin, nyt me saadaan tuonne dokumenttiin tuota tietoa, ja nyt tietysti tämä haluaa nyt sellaisen kuin stringreaderin käyttöön. Ja se löytyy siis tuolta IO-puolelta. No sitten seuraavaksi meillä on tuota, input source, ja se löytyy sitten tuolta XML:stä puhutaan. Ja nyt taas tuota, tulee virheitä, joten lisätään tuollainen catch-lause, että nyt ne on täällä lisää, ja nyt NetBeans ilmoittaa, että tähän voisi tehdä tällaisen multi-catchin, eli se otetaan ne kaikki kiinni. Kun ne kaikki nyt printtaisi saman asian, niin miksei ne voitaisiin ottaa kaikki tässä kiinni. Eli tuossa on nyt tuollaiset tait. Pumpitaan ihan ympäri kyliä. Tämän Dokkarin voisi sitten tuon esimerkin mukaan normalisoida. En tiedä, mitä se tekee, koska se ei nyt suoranaisesti ole pakollista, mutta heitetään se nyt tuonne kyytiin. Get document element ja normalize. Näin. Ja nyt me ollaan siis saatu se meidän stringi luettua. Siitä on tehty jotain ihan muuta. Joten jatketaanpa tuota koodaamista. Eli nyt tätä me ei pystytä vielä käyttämään hyväksi. Eli tehdään tänne sellainen metodi kuin getCurrentData, ja tämä saa olla privaatti. Hetkinen, nyt piti sellainen tietysti sanomaan, että siis hashmappihän mä tuossa kurssin alkupuolella sanoin, että siis arraylistihän ei ole ainut tietorakenne, että me voidaan käyttää hashmappia. Tämähän vastaa siis esimerkiksi Pythonin sanakirjaa, Java tarjoaa monta erilaista mappia, käytetään nyt kuitenkin tässä hashmappia, eli täällä on avain ja arvopari, ja nyt tässä meidän tapauksessa ne molemmat on stringejä, eli jotain stringiä vastaa joku toinen stringi, eli vaikka tässä voisi olla periaatteessa niin kuin esimerkiksi nimi, ja sitä nimeä vastaa joku tietty osoite. Tän ei tarvitse palauttaa mitään. Riittää, että sillä itse asiassa tän olisi voinut katsotaan tää vaikka parse on parempi. Muutahan se, jos se on get, niin sitähän se palauttaisi jotain, eikä se nyt palauta mitään parsimista. Eli tehdään nyt sit semmonen kuin node-listi. Nää on asioita, mistä nyt ei suoranaisesti tarvitse välittää näin, jos tän kurssin asiaa niin hirveästi jokainen voi opetella näitä sitten itse, jos enemmän käyttääpi tuota get elements by tag name ja current. Eli tästä me nyt lähdetään etsimään sitä säätä. Mä en kyllä nyt vieläkään vakuuttunut, että tämä menee nyt niin kuin piti. Tämä ei nyt tuottanut sellaisessa muodossa tätä, kun tämän piti. Tutkailenpa asiaa nyt uudestaan. Nyt kun otin silmän käteen, niin siis täältähän tietysti löytyi bugi. Pistetään se tuonne kesken. Eli missäs mulla se urli nyt olikaan?
tuossa, niin siis jostain kumman syystä nyt kirjoitin tänne model, kun se piti olla mode. Niin nyt se tuli sieltä XML-muodossa ulos. No niin, siitä mä käteen. Eli tosiaan nyt me yritetään täällä siis, halutaan sieltä yksi node irti, eli tää current. Täällä nyt ei olekaan siis mitään muuta, mutta että toi otetaan sieltä irti, joten toi määritelmä jää nyt sitten pois sitä. Se ei, sitä me tässä ei tarvita. Tässä on nyt kuitenkin kaikki tarvittava tieto, eli siellä on koordinaatit ja auringon nousut ja laskut ja lämpötilat, tuulet, ymmäs. Eli node-listi käyttöön, ja se löytyy taas tuolta V3C:n puolella, eli World Wide Web Consortium, kun tuo nyt oli lyhenteenä. Web-asiat ei ole tämän kurssin asiaa. Web-asiat on kivoja, mutta eivät kuulu tälle kurssille. Sitten tähän force-ilmukka. Tämä ei nyt jostain syystä for eachista tykännyt, joten käytetään ihan tällaista klassista perinteistä. Mennään niin pitkälle, kun tuolta nodesta löytyy jotakin. Siellähän ei nyt tosiaan ollut mitään muuta kuin se yksi elementti, että periaatteessa tämä forcen mukaan on vähän niin kuin turha, mutta meillä voisi olla joskus tilanne, jossa meillä on enemmän näitä elementtejä, joten jos tätä koodia vielä jatketaan jossain vaiheessa, niin forcen mukaan tulee hyvin tarpeeseen. No nyt meillä on siellä siis node-listi, joten otetaan sieltä yksi node irti. Mikä otetaan, on se ensimmäinen alkio tietenkin, kun siis se is-alkio, eli tässä tapauksessa se nollasalkio, koska me ei mitään muuta nyt tarvita. Ja nyt taas jälleen kerran meillä on joku node, mikä pitää ottaa kyytiin, ja yllätys, että niin se on tuo V3C:n node. Nyt me sitten halutaan muuttaa toi node muotoon element. Huomataan, että se node on elementti, koska se kastaantuu aika hyvin elementiksi. Elementtiä me pystytään sitten käsittelemään huomattavasti helpommin. Ja yllätys. Nyt tarvitsisi keksiä joku, että mistä me löydetään se elementti. Että taas löytyy tietysti tuolta V3C:n puolelta. Nyt meillä on sellainen rakenne, jota päästään käyttämään. Eli tuo elementti, ja sitten meillä on tämä hashmap, johon me ollaan nyt tunkemassa sitä tavaraa. Eli miten sinne tungetaan, mitä täältä löytyy, täältä löytyy muutama metodi. Miten tätä voidaan, eli sieltä saadaan jotakin irti, voidaan kysyä, onko se tyhjä, ja sitten sinne voidaan laittaa jotakin. Eli nythän tämä NetBeansikin jo meille vihjaa tässä suoraan, että tämä on stringi ja stringi, eli toi avain sekä arvo on stringejä, koska ne on täällä ylhäällä nyt määritetty, tiukasti tyypitetty. Eli mitä me halutaan sieltä irti? Me halutaan sieltä sellainen tieto kuin tueta. Eli tää on nyt se avain. Voisi olla kyllä pienellä kirjaimella. Ja mitä sinne ollaan tunkemassa? No, se pitäisi kaivaa tuolta eestä. Nyt me tarvitaan sitten uusi metodi sitä varten. Eli tehdään sellainen kuin getValue. Tämäkin saa olla privaatti, koska tätä ei ulkopuolella tarvita. Se palauttaa stringin. Ja ottaa sisäänsä stringillä tagin, mistä me sen löydetään. Elementin, mistä se etitään, ja attribuutin vielä kertomaan, että mikä se on se siitä tietystä tagista se arvo, mikä me halutaan. Eli siis me emme nyt sinne haluttu mennä. Haluttiin itse asiassa mennä tänne. Ei me nyt päässyt. No ei, koodataan nyt pieni hetki vielä. Saadaan tämä nyt toimimaan jotenkin kivasti. Eli tuolta elementistä halutaan jotain etsiä. Me löydetään sieltä sellainen kuin get
elements by tag name. Tagihän meillä on tuossa määritetty, ok. Sitten sieltä löytyy jotakin items, mistä indeksistä, nollannesta indeksistä, koska tässä meidän datassa on vaan jokaista tagia yksi. Ja nyt tämä homma me halutaan kästätä takaisin elementiksi, jotta me päästään element, jotta päästään käyttämään tuollaista metodia kuin getAttribute, ja tänne me voidaan nyt sitten syöttää toi saatu attribuutti. Ja nyt me voidaan täällä nyt sitten siis kysyä, että getValue, ja annetaan tänne parametriksi, mitä me ollaan kysymässä. Halutaan se yleinen säätieto. Mistä me se halutaan kysyä? Tuolta elementistä e. Ja millä arvolla se sinne on piilotettu? No se arvo on value. Miksi se on value? No se näkyy sitten. Nyt me voidaan ajaa tämä ohjelma. Lambda. Eli siis me halutaan, että se weather, se löytyy siis tästä. Ja sitten, mikä me halutaan se value, eli tämä arvo sieltä, ja se on overcast clouds. No silmiä, pilviähän täällä on. Eli toi tieto me saadaan kaivettua nyt sitten tällaisella lausahduksella. Ja nyt me on laitettu siihen mappiin toi tieto talteen, joten sitten se mappi pitäisi saada tonne pääohjelmalle, joten tehdään siihen getteri. Näin. Ja nyt me voidaan täällä sitä sitten käyttää. Eli tehdään uusi weather-olio. Siinä annetaan parametrina toi luettu kontentti. Sitten me haluttiin sinne labeliin tunkasta, ja se oli nimeltään weather-label. Ja sinne tekstiä, joka on sitten tuosta toi weather get map, tästä me saadaan nyt se mappi, ja nyt me halutaan sieltä sitten getillä jokin objekti, ja nythän meillä oli sinne siis tungettu sellainen kuin weather objekti, eli tässä me lisättiin sinne mappiin tämmöinen kuin weather, ja nyt jos me yritetään ajaa tämä ohjelma, niin päästään erroriin, joka lukee nyt sitten täällä, mistä me saataisiin No se virhe on nyt kuitenkin siinä, että tämä palautti siis tosiaan olion, joka me halutaan nyt muuttaa stringiksi, koska tämä setText ottaa sisäänsä pelkästään stringejä. Kurkataanpas nyt sitten samaa koodia uudestaan. Eikä pelaa edelleenkään. Nyt sitten sitä typottelee taas. Pausetetaanpas pieni hetki ja etsitään se. Niin, no tässä nyt heti kun huomaa, niin eihän missään vaiheessa kutsuttu tätä parse
parse-metodia, joten ei siellä koskaan mitään dataa ollut, joten lisätäänpäs tänne tällainen juttu, eli nythän se kutsuu tuota saman tien, niin katsotaan, josko nyt pelaisi. Eihän se pelannut vieläkään. Saataisiko nyt tästä virheilmoituksesta jotain irti? Ei saada. Jätetäänpä uudestaan pausille ja jatketaan etsimistä. No niin, tässä kun typoilee oikein tosissaan, niin pääsee sellaiseen tilanteeseen, että mä yritin siis tänne tietorakenteeseen tallentaa sitä ilman, että sitä tietorakennetta oli luotu. Java kivasti tai NetBeansikään tästä nyt missään vaiheessa herjätty, että mä olin vaan luonut tietysti täällä tämän referenssi, mutta sinne vaan päähän pitäisi saada nyt sit oikein olio. Nyt siellä on se olio, joten koodikin alkaa hiljalleen toimia. Eli nyt kun me ajetaan tämä ja syötetään tänne tuo URL, se hakee tuon XML ja kirjoittaa nyt tänne, että Overcasting Cloud, joka oli se weather. No, nyt menin sen tietysti sulkemaan, mutta katsotaan, mitäs muuta me täältä haluttais. Voisi ottaa ton lämpötilan ja kosteusprosentti, kun tuo nyt oli ilman painetta ja tuulen nopeutta ja sen sellaista. No katsotaan, lisätään siihen nyt pari muuta pätkää, eli tuosta vaan copypastella. Eli lisätään sinne lämpötila. Näin. Nämä on kaikki tuolla valueilla. Sitten tuolta windin kohdalta niin me halutaan sellainen elementti kuin speedi, ja siitä ei oteta sitä numereenista arvoa, vaan tai siis numereenista otetaan sieltä nimi, ei valueitä, ja cloud ja sieltä myöskin name. No nyt ne on sinne tietorakenteeseen laitettu. Ja nyt me tonne lisäillään tuota. Tuonne lisäillään, eli tuo kun tuosta apinoidaan ja tehdään näin ja tuohon lisätään rivinvaihto. Rivinvaihto sitten noin ja sitten loppuu vielä rivinvaihto. Eli se oli nyt se ensimmäinen sitten raature. Noin ja lisää. Bam bam bam. Jodi. Katsotaanpa sitten, kun ajetaan tämä koodi, jos se vielä toimisi. Tuonne me nyt kaivattiin se urli. Menikö se nyt jo pois? Älä nyt, ei, tuolta. Eli siinä oli nyt siis joku kosteusprosentti 95, tuuli, kevyttä tuulta ja pilviä löytyy. Ja tuo lämpötila on nyt 272 kelviniä. Eli siitähän nyt sitten ihminen voisi sen celsiukseksi muuttaa. Tuossa kohtaa syöttämällä tuon arvon nyt jonkun metodin läpi, mutta sitä nyt ei tähän enää tarvita. Eli
Eli tässä on nyt siis tällainen simppeli esimerkki, niin kuin huomattiin, niin täällä tällaista tyypillistä Java-kikkailua nyt joudutaan käyttämään. Vähän ehkä menee monimutkaiseksi, mutta näin me pystytään lukemaan mitä tahansa XML-tietoa. Ei sen tarvitse rajoittua säätietoihin. Se voi olla elokuvia, se voi olla uutisia, se voi olla smartpost-dataa, autopaikkoja, parkkipaikkoja, mitä nyt ihmiset vaan keksiikään, karttatietoja, ihan mitä vaan. Semmosella, eli tuossa nyt haettiin vaan noita säätietoja, mutta tätä saapi sitten laajennella. Ei mulla tässä nyt tällä erää muuta.